No niin. Lähettäpä siitä rupaattelemaan tuossa. Ja vähän iltarupaatteluja. Kuinka tuota? Ei sinne mitään. Koulutusta on käynyt ja tykännyt on kyllä. Ei mitään. Vähän istuminen kyllä on. Istuminen on ollut kyllä vähän tuskasta välillä, mutta kylläpä se siitä tottuu äkkiä. Ja tuota, pikkuhiljaa on sitä harjoittelupaikkaa ruvennut kaahtelemaan. Minä käyn nyt yhteen paikka kysymässä, että paikka kerrallaan nyt kattoja. Vähän sitten senkin mukaan mennä, että mikä siellä työpaikalla on tilanne, paljonko siellä on. Siellä missä kävin, niin siellä nyt oli jo että harjoittelin tästä muualta. Ja noin, niin vähän sen mukaan nyt kuulostella, että kyllä niitä paikkeja nyt teillä on sen verran, että johonkin varmaan päässä, mutta sua nähdään. Ja tuota, nythän tuossa on se hyvä puoli, että tuossahan joku, tuossa koulutuksessa, niin Iisalmesta on onko 3 vai 4. Niin ei kaikki rynttä tänne, vaan mennään sitten ne omille paikkakunnille. Jokuhan sitä kyseli, että mitä järkeä tuommoistaankin, no. Mitä järkeä, no. Se on aika jännä sekki, riitti jännä homma, että silloin kun ei tehdä mitään, niin kysytte, että miksi sä et tiedä mitään, sitten kun te ei ottanut sitä kysytte, että mitä järkeä. Jaa. Mitähän järkeä sitä on kouluttaa tuolla lissä? En tiedä kyllä. Vaikea sanoa. Se on varmaan ihan turhaa sitten käyvä. Ja tuossahan eihän tuo, niinku moni on käsittänyt, että tämä on niinku joku kurssi, eihän se mikään kurssipohjainen, sehän on niinku koulutus. Ihan niinku minä olisin aikuispuolella kävisin, että tämä kestää 5 vuotta. Aikuispuolellahan se on vuodessakin. Tiedän yhden kaverin, joka on vuodessa ja siitä vuodesta on 7 kuukautta harjoittelua ja näin poispäin, niin ja tässähän meillä on opettajana semmonen ukko, joka on 30 vuotta ollut alalla. Että ei se mikään työkkäriukko siellä ole selittämässä, kun se on ihan oikea opettaja. Joka on 30 vuotta tehnyt kiinteistöhuoltohommia. Että tuossa on helppo jatko. Pääsikö sitten töihin? Sitten voi oppisopimuksella jatko. Mahdollisesti tai sitten jatko sitä koulutusta, mutta nyt kun tästä suoppi on 5 vuoden tiivistelmä siihen, niin ei siinä hirveästi aikuispuolella tarvitsisiin käydä, kun niin se on homma. Ja kiinteistöala on tosiaan niin laaja mitta, että siinä pystyy aika pitkällekin kouluttaa, jos haluaa. On erikoisammattitutkintoja ja kaikkea muuta. Että minä mietin, jos minä en niin kauan, minä jatkan sitä opiskelua niin pitkälle kuin töitä suon. Katsotaan, kuinka pitkälle sitä pitää käydä. Käyvänkö erikoisammattitutkin? Sitenhän isä ei nyt siellä, sehän pystyy, sehän on rajaton se. Ja tosiaan ei kiinteistöala, niin se on niin laaja ala. Niin kuin jotkut sanoo, että miksi siinä pitää käydä, että eihän siinä tarvitse lakaista lehtiä ja noin, niin se on silloin aika suppe se näkökenttä, jos luulee, että se on semmoista. Että siinä on niin laaja se homma, että ei ole ihan niin yksinkertainen juttu kuitenkaan. Mutta ei mitään. Päivä kerrallaan mennään ja katsotaan mitä tuulet tuopi. Ei tuossa niinku mitään ongelmata, että pari vuotta kun ei oikein mitään ollut, niin aika mielellään menee. Jopa viikonloppuna on semmonen, että rupes vituuttamaan, kun ei niinku ollut. Ja nyt ei halua olla yhtään niinku paita, olisi pakko mennä koko ajan. Ja tämähän minä haluan tämän hurjan sitten työpanoksen ja hurjan työpanoksen ja intoni antaa sitä sinne harjoittelupaikkaan, mihinkä menen. Ja minä otan aina harjoittelun. Harjoittelun otan ihan samalla vakavuudella, ennen kuin minä olisin palkkatöissä. Vaikka minä en palaakkaan sua, niin ihan samanlaisella työpanoksella minä tulen töitä tekemään sinne, kun
mutta olisin palakkatyössä. Ei sitä nykyaikana, se on melkeinpä harjoittelun kautta lähettävältä tuolla, että ja ihan paraskin on työllistyä ja sillä ei sitä niitä töitä opi kuin tekemällä. Ei millään muulla tavalla. Ja se on hyvä siinä, että niinku aikuispuolella on vähän varsin niin just mahdollisuus, että siinä ei tarvitse, että siinä on enemmän sitä tekemistä, että harjoittelun kautta ja muuta, että ei tarvitse niinku, kyllähän tässä kiinnottuu, mutta ei tässä pitkään joku niinku sillä koulu tuolla penkillä olemaan, että tuota, suuri osa on sitä tekemistä. Että se vituuttaisi sitten, jos joutuisi niinku vittu, joka vitun päivä kuukkaistolokulla istumaan, niin ei. Se ei ole, semmoinen ei ole se minua varo, että on tuossa parina päivänä kun ollut, niin se on jotain niin kun sitä kuuntellut, niin piliikin mä aina ruppin, kun se ei vaan jotain, niin se istuminen vittu. Ja niin kun töitä, kun tekee työpäivän, niin edes työnteko ei niin kun sillä väsytä, kun se istuminen. Sitten kun lähtee niin kun kurssin jälkeen salilla käypi, niin siinä virkistyy sitten. Tullut vähän niin lisää virtoa, koska heti oppi tekkyä niin jotta, niin se on semmoista vähän. No mitäs muuta sitä maailmalla on tapahtunut? Terroristi iskuja. Mitäs muut? Karvakäyt on raaskannut tuossa joku 14-vuotiaan tytönkön on nyt raaskannut. Ei sitä oikein tiedä, mitä nuhinkka nyt sanois ennen. Mutta sitä minä olen miettinyt sitä terroristi-iskusta, että mitäs jos se on niinpä, että se on Al-Qaida ja ISIS, niin on Yhdysvaltojen rahoittamia järjestöjä. Jos ne Yhdysvaltojen kehittämiä jopa. Niinhän se sanoo se. Vähän on semmosia niinku just se New World Order, kun mikä tuo order se on, niin uusi maailmanjärjestö, niin siellähän on vähän semmoisia vihjiä, vinkkailuja. Ei tästä nyt loppujen lopuksi tästä maailmasta nyt etiä ennen, että mikä tästä on totta ja mikä ei. Kun sehän mennään niin, että ihmisethän uskoo, mitä tullut tuosta neljästä ruusta, eli telekkarista, mitä siellä sanotaan, niin se on totta. Mutta se ei ihan niin mene kuitenkaan. Se ei aina mene niin, että mitä näkyy telekkarista, niin se on todenperäistä. Minä en tiedä, oikein minä oikein usko mihinkään. Että se on semmosesta mä touhun mennyt. Mutta ei se. Sitten noihin turvapaikkahakijoihin, niin ne pitäis laittaa näitä tekkerikauksia niin saman tien pumerangina takaisin, mutta se on nyt vähän sitten. Kyllähän tästä nyt jotain, kun nyt tätä tahtia, kun jos ne raiskas nyt sen 14 vuotiin ja kyllä jo kohta rupeaa tapahtumaan niin jotain, niin rupeaa pieksemään niitä. Ja siinä saa sitten viattomasti karvakkaat turpaa, että niinhän siinä käy sitten lopulta. Johan ne on polttopulloja, niin sehän ei, ole, ei se ole oikein se, että niitä polttopulloja nakellaan sitten, jos sillä on perin viattomia, että tässä se tullutkin nyt sitten se paha paikka, että en tiedä. Ja samaa nyt terroristi iskusta nyt kun ne pommittaa siellä, niin siinä kuuluu kansa sitten lähtee viattomia. Se on niinku ikuinen kierre. Tämä on se tämä maailman vaan hullu paikka. Miksi kaikki ei voisi vaan olla ja sovussa ja että sitä ei tule sitä päivää kyllä ikinä näkemään, että näin tapahtuisi, että ihmiset voisi olla sovussa. Mutta päivä kerrallaan katsellaan. Ihmetellään. Tää tosiaan joku päivä koettiin, joku päivävideo tehdä sillä, että joku pätkiä. Pätkissä sitä päivää ja näin. Vaan tuossa jaksossa. En ole nyt tosiaan kuljetunut kamerata ollenkaan mukana, en missään. Että mennään melko pitkiä päin tuossa, kun kolme asti on tuolla koulutuksessa ja aina vähän siinä soittaa opettajankin kanssa päivän jälkeen jutella, sitten menee saliin. Se on suurin piirtein aina viiden aikoihin on kotona. Kävelen yleensä on tuolla liikenteessä viiltä.
Sitten tulet kotiin. Sitten on kaikkea muuta touhumista niin aika äkkiä. Siis sinä vierähtyt, että se ajaa aika eniin. Aika ennen nyt riitä kaikkea. Että ihan vitu sama. Aivan vitu sama. Tämä YouTubehän nyt on tosiaan YouTube, niin sehän nyt on toissijainen asia, että ei se mulle ole niinku mikään niin tärkeä juttu, että se on vaan harrastus ajaa mitään, no miskä sitä nyt kuhtuukaan, mutta ei se tosiaankaan mulle semmonen rahan lähde, että minä elätän sillä itse. Niin kuin jotkut on luullut, että jos minä elättäisin sillä itse, niin vittu, sillähän minä tunkisin sitä videota sinne linjalle niin paljon. Eikä se ole niin kuin jotkut luullut sitä, että mitä enemmän teet videota, niin tulee vittu rahaa, niin ei se nyt ihan niinkään mene. Vaikka lyöt 100, on paljonko minä nyt laitan sinne yhdessä vaiheessa, 130 vai 40 videota, kun minä tuossa tunkasin. Kuukka, että ei mitään isoja, mistä isoista summista puhuta. Ei niillä kuuhun mennä, että ne on semmoista pikkutaskurahaa, mitä niistä suoraa. Sitten on eri asia, sitten pitäisi olla niitä tilloja, niitä pitäisi olla vittu satoja tuhansia. No ainakin 100-200 tuhatta. Sitten voisi ehkä jotta, mutta ei sittenkään nyt hirveetä, mutta... Näin! En jaksa selittää enää, kun ei sitä kukaan älyä kuitenkaan. Kysytään omaa, että mitä järkeä? Mitä järkeä tässä hommassa on? Mitä järkeä sinun kouluttautua? Mitä järkeä? Miksi et mene töihin suoraan? Mutta jos löytyy, tosiaan, niin... Kun siellä aina niitä asiantuntijoita on, jotka on suoraan menossa töihin, niin... Tervetuloa vaan, niin minä voin kuvata sen tilanteelta, että ihan siitä lähti, kun soitat, henkilö soittaa sen työpaikkaan haastattelu, minä tulen joka päivän paikkaan mukaan kameran kanssa, niin katsotaan, miten se onnistuu. Että minä haluan nähdä sen, kun sinne mennään nyt suoraan töihin, että miten se tapahtuu, että minä haluan oppia. Minäkin haluan oppia sen tajut, kun sitä vaan nyt kävellään töihin ja tuotaan näin poispäin. Että minä menen tällään pieni askel. Mutta todennäköisesti sekin aiheuttaa joku persi se soraa. Mutta vittu, eikä sillä ole mitään väliä minulle. Joo, ja laitetaan tästä poikki. 12 minuuttia.